Tervetuloa Inderistävien pariin. Puhutaan tällä videolla analyytikko Antti Luiron kanssa efekteistä, joka julkisti Q3-tuloksensa viime viikon perjantaina. Morjesta Antti. Moi Kermes. Talousympäristössä riittää tällä hetkellä aika paljon haasteita, mutta se ei oikeastaan tuossa efektien suorituksessa Q3 näkynyt, kun liikevaihto kasvoi 26% vertailukauteen nähden. Niin kertoitko lyhyesti, että mistä tämä vahva kasvu oikeasti kumpus? Joo, kyllä tuo efektin kasvu oli tosi hyvällä tasolla, tämä ympäristö huomioiden. Siinä se efektin historia, että ne on ollut tosi vakaita kasvamaan etenkin tuossa kasvun puolella, että sikäli mikään suuri yllätys. Tosiaan keskenään juuri tutusti SaaS-liikevaihdon kasvu. Siellä olennaisena ajurina on se, että efektihän kasvattaa sitä laskutuskantaa läpi vuoden ja tuohon Q3 lähdettäisiin. Siellä oli ihan hyvä määrä kasvua siellä laskutettavassa SaaS-sopimuskannassa, eli tiedettiin, että kasvua tulee. Ja myös Q3 ihan hyvin myynti jatko vetämästä, eli SaaS-kasvu oli oikein hyvällä tasolla. Sitten toki tuo Intellivise-yrityskauppa, mikä konsolidoitiin nyt mukaan, niin toi pikkasen sinne kasvuun, mutta myös siitä oikeastuna niin se organisen kasvun taso niin oli kyllä hyvällä tasolla SaaS-liikevaihdossa. Ehkä se ainoa yllätys, mikä sieltä sitten tuli, oli tuo palveluliikevaihto. Meidän kirjossa oletettiin, että siellä alkaisi pikkasen tuo kasvu hidastumaan, etenkin kun uskotaan, että uusi asiakas hankitaan tässä nykyisessä ympäristössä pikkasen hankalampaa, ja silloin niitä projekteja tehdään asiakkaiden kanssa pikkasen vähemmän, missä se efektin tuote otetaan käyttöön. Mutta kokonaisuutena niin tuli oikeastaan keskeisiltä riveiltä palveluita saas liikevaihto, niin molemmat puolet oikein hyvää kasvua. No, kasvu tosiaan oli vahvaa, mutta kannattavuudessa nähtiin pieni notkahdus, kun käyttökatemarginaali laski tuonne 1,7%, kun meidän odotuksissa oli 7% käyttökatetaso. Niin kerrotko hieman, mistä tämä johtui ja onko syytä olla huolissaan? Joo, isossa kuvassa efektihän on alkanut investoimaan kasvuun pikkasen enemmän nyt kevään jälkeen etenkin. Eli he teki silloin strategian uudistuksen, rekrytoivat pikkasen enemmän väkeä myyntiin, panostavat kasvua tai laittavat painotusta kasvuun sen lyhyen tähtäimen kannattavuuden sijaan. Ja siinä on se logiikka oikein hyvä, että markkinan kasvu vetää ja efekti on onnistunut tekemään sitä kasvua tosi tehokkaasti. Eli sikäli on kuomista arvon luomisen kannalta fiksua, että tämmöisen muutoksen tekee. Et me oletettiin kyllä, että tuo kannattavuus heikentyisi, mutta joo, kyllä se oli pikkasen matalampi kuin mitä odotettiin. Et jos katsotaan kuitenkin oikaistui luku, eli efektillä tuli tuosta Intellivise-yrityskaupasta jonkin verran kuluja, niin oltiin tuolla noin 5% tasolla käyttökatteessa, ja meidän raportoidun käyttökatteen ennustella kuin tuo 7%, niin se ei ollut lopulta sitten niin dramaattinen toi muutos. Et ei aiheuta huolia, ja me tiedetään ne taustasyyt kuitenkin, että siellä on rekrytty väkeä myyntiin, tuotekehitykseen, ja ne on sellaisia rekryjä, millä sitten pyritään sitä kasvua kiihdyttämään tässä tulevaisuudessa, niin logiikka on hyvä ja tiedetään, että ei ole mitään niin kuin huolta siitä, etteikö yhtiön skaalattavuus ja kannattavuuspotentiaali olisi edelleen oikein hyvä. Nyt on tämä, että kun rekrytointeja tehdään ja panostetaan kasvuun, niin tämmöisessä liiketoimessa ne kulutetaan sisään ensin ja sitten sen jälkeen sitä kasvua lähdetään rakentamaan ajan yli, ei mitään isompaa huolenaihetta, mutta totta kai tässä pitää sitten nähdä, että se kasvu, mikä sieltä saadaan aikaa seuraavan puolen vuoden aikana, niin pitää olla sitten hyvällä tasolla, että noin investoinnit voidaan katsoa perustelluksi. Just näin. Intellivise-luvuthan raportoitiin nyt ekaa kertaa osana Efecte-konserniin. Ja ensimmäinen yhteinen tuotekin on nyt julkaistu, niin kerrotko hieman, että miten tämä integraatio on edennyt? Aika nopeasti on ehkä se yleiskuva, että tosiaan tuossa kesän alkupuolelta diiliä viimeisteltiin ja heinäkuussa saatiin hommat eteenpäin, ja siitä 2 kuukautta meni, oli jo ensimmäiset tuotteet lanseerattu, julkistettu tuonne Efecten asiakaskuntaan Intellivisen kanssa, eli siitä tuli tämä keskustelu ja automatisoiva tekoäly, mitä Intellivise oli kehittänyt, niin osaksi Efecten tuotetta, ja nyt siellä oli ensimmäiset asiakaspilotit sitten saatu käyntiin, niin hyvin toi näyttää lähteneen eteenpäin, ja se, että on näinkin nopeasti saatu sinne Efecten olemassa olevan tuotteeseen tuotu näitä Intellivisen teknologioita, niin on tosi hyvä merkki. Toki niin kuin ajan myötä nähdään sitten, että mitä muuta tämä yhteistyö tuo tullessaan, mutta jos miettii tämmöistä niin kuin 3-4 kuukauden matkaa, mikä yhtiöt on ollut yhdessä, niin se ne merkit, mitä siitä on tähän mennessä tullut, niin vaikuttaa oikein hyvältä. Sanotaan, että sillä on aika positiivisin mielin integraatioita ja tätä yhteisellä seuraa ainakin tällä hetkellä, että ei mitään huolenaiheita ole vielä ainakaan itselle noussut sieltä. Jes, no heikko talousympäristö tietysti vähän varjostaa sektorin lyhyen aikavälin näkymiä, ja
Sitten taas tuolla saksankielisellä alueella on kuultu merkkejä sit siitä, että asiakkaiden päätöksentekoprosessit on vähän hidastunut tässä. Niin, miten tämä kaikki vaikuttaa efekteihin ja miten sit yhtiö on pyrkinyt sopeutumaan tähän muuttuneeseen markkinatilanteeseen? Joo, kyllä tässä varmasti markkinoilla aika paljon pitää niin kuin seurata jatkuvasti, että mitä siellä tapahtuu ja mikä vetää parhaiten. Ja varmaan kaikille firmoille tämä nykyinen ympäristö on tosi vaikea ennustaa. Toi Saksan tietty heikkous niin ei ollut täysi yllätys, että Efecten verrokki Serviceware antoi syyskuussa tulosvaroituksen. Siellä puhuttiin just tämän Saksan markkinan haasteista. Se, mikä tuossa oli hyvä, Efecte toki niin kuin kommentoi tästä samasta niin kuin sanoit, mutta sitten tosiaan se, että he ovat huomannut siellä julkisen sektorin puolella, että siellä se kysyntä on edelleen hyvällä tasolla, niin he ovat lähteneet jo siirtämään myynnin painotusta sitten sinne. Efectellä on kuitenkin aika paljon kohdemarkkinoita Euroopassa. Monessa maassa heillä on oma suoramyynti ja sitten heillä on kumppaneita tietyissä muissa maissa. Ja sitten heillä on näitä erityyppisiä asiakkaita, että on yksityisen sektorin firmoja ja julkista sektoria. Niin, heillä on ainakin mahdollisuudet siihen, että siirtää koko ajan resursseja sinne, missä markkina vetää. Ja jos on pehmeämpi jakso jollain se segmentillä, itse uskon, että tuo yksityiset yritykset on ehkä semmoinen, mihin voi olla vaikeampi tehdä uusi myyntiä tällä hetkellä, niin se, että he pystyy noita resursseja siirtämään näiden segmenttien välillä, niin se on tosi myönteistä ja tietyllä tavalla semmoisen laatuyhtiön merkki myös, että pystyy mukautumaan tilanteisiin. Sillä lailla ymmärrettävä tilanne ja toivottavasti näyttää siitä, että yhtiö pystyy reagoimaan tähän hyvin ja selviämään näistä muutoksista markkinatilanteessa niin ihan kuivin jaloin, mutta jäädään seuraamaan, miten nuo luvut sitten kehittyy jatkossa. Näin tehdään, mutta puhutaan loppuun vielä pikkusen arvostuksesta. Tavoitehintaahan nostettiin 10 eurosta 10,2 euroa, mutta sitten taas suositusta laskettiin ostotasolta lisätasolle. Mutta kerrotko vielä lyhyesti, että mistä osakkeen tuotto-odotus tällä hetkellä muodostuu? Joo, jos miettii sitä Efecten profiiliä ylipäänsä, niin hän on kasvanut tosi valkaasti tässä viimeiset 5 vuotta. Että he on sitä SaaS-liikevaihtoa kasvattanut se yli 20%. Niin kuin aina vuoden yli jo hyvän tovin, eli heillä on aika hyvät näytöt siitä, että he osaa tätä kasvua ajaa, ja nyt myös kun mietitään näitä heidän toimia tässä nykyisessä tilanteessa, mukautuu siihen markkinaympäristöön ja siirtää panostuksia sinne, missä näyttää kasvua tulevan, niin näyttää myös siltä, että tässä edellytykset kasvulle pysyy edelleen oikein hyvinä. Jos miettii verrokkeihin nähden, miltä arvostus näyttää, niin tuo ensi vuoden liikevaihdekerroin 2,3, kun ottaa huomioon, että ensi vuonna Efecten kasvu on todennäköisesti pikkasen hitaampaa, tai ainakin meidän odotuksessa tuon matalamman tai heikomman markkinaympäristön vuoksi, niin silti kun me verrataan näitä lukuja verrokkiryhmään, niin nähdään, että Efectejä hinnoitellaan alennuksella suhteessa verrokkeihin. Sen lisäksi toki, niin kun jos katsotaan myös kasvua ja kannattavuuteen, niin Efecte on siellä karkeasti verrokkien tasolle hinnoiteltu. Sanotaan, että mietitään tätä kasvu saas yhteen arvonluonnin profiilin, se, että jos pystyy tehdä kasvuinvestointia tehokkaasti ja se kasvu pysyy hyvällä tasolla, niin näen se itse kuitenkin arvokkaampana tässä ja sitä kautta se, että se kasvun suhteen arvostus on houkutteleva, niin näen myös, että arvostus Efectelle suoraan olisi myös houkutteleva. Ja sitten toki, jos katsotaan kassavirtamallia, niin meillä on noin 12 euron osakekohtainen arvo siellä. Et jos katsotaan myös vähän pidemmän päälle Efecten kehitystä ja meidän odotuksia, niin myös siitä valosta tämä nykyinen osakehinta reilu 9 euroa, niin nähdään myös, että pidemmän tähtäimen arvonluonnin kannalta niin arvostus olisi myös houkuttelevaa. Tämä kokonaisuus, kun katsoo, niin mun mielestä niin kun yhtiö hyvät näytöt, myös se hyvä näkymä, vaikka vähän haastavampi ympäristö, niin puoltaa kuin sitä, että yhtiö on kyydissä ihan hyvällä nälkiarvostustasolla. Ja ylipäänsä kun miettii, mitä tämän sektorin arvostustasolla on tapahtunut tässä viimeisen vuoden aikana, niin kyllä myös nyt ollaan sellaisella tasolla, että on oikein mukava omistaa hyviä kasvavia ohjelmistotuotefirmoja. Ja ainakin se Efecte tähän lokeroon kuuluu ihan hyvin oikeutuksi. Hyvä. Tässä kaikki tällä kertaa. Kiitos Antti oikein paljon kommenteista. Kiitos myös katsojille videon katsomisesta. Ei muuta kuin mukavaa viikkoa. Lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.